No niin, eli video- ja pätkästys kerran mä kirisin helvetti nauhoittaa tai vaikka kuinka kauan, ihan sama. No niin. Eli moni ihmettelee varmaan mitä Potenssiin 2 kuuluu. Ja ensimmäisen Volvo-videon jälkeen ei olla tehty tosiaan nyt uusia videoita. Totta kai se lähti semmoista pienestä läpästä, että hei, et mennään hakemaan tää huutokauppa-auto ja tehdään sitten tämmönen hassu video. Ei siitä videolta loppujen lopuksi saanut hirveästi selvää edes. Mutta mitä tosiaan kuuluu, niin kuin näkyy, projektit on vähän muuttunut. Täältä löytyy vähän tätä Japanin saaristosta tullutta vankkelihmettä. Ja tää on tosiaan viime kesänä tuli hankittua tämä näin, ja tää oli istunut 3 vuotta tämä auto. Ja tää oli tosiaan rikki ja sen takia ollut istunnossa 2-3 vuotta. Ja mä voin laittaa vaikka vähän kuvia tähän videolle nyt vaikka tähän kohtaan, että mitä mä sille tein. Eli mä kasasin koneen kokonaan uudestaan. Ja kaikki nämä niin sanotut Apex-tiivisteet, uudet pehmostiivisteet eli vesitiivisteet, kaikki niin kannen tiivisteet, vesitiivisteet ja O-renkaat, kaikki uusittu. Eli tää on periaatteessa tiivisteiden puolesta uusi kone sisällä. Mä totta kai uudelleen käytin niinku raudat, kammiot, kaikki tämmöiset vankkelivakiosat, mitkä maksaa muutenkin ihan tolkuttoman paljon. Niin saatiin näillä halvimmilla huoltotoimenpiteillä niin tää sitten ajokuntoon. Eli tää on nyt 2 kesää mulla ollut tosiaan ajos tämä vankkeli-ihme. Ja mitä Volvolle kuuluu, mistä me alun perin tehtiin se yksi video. No niin, eli moni varmaan miettii, mitä Volvolle tapahtui. Eli S40, joka maksoi, mitä se oli, 90 €, jotain sinne päin. Eli ensimmäisen videon auto. Ja se meni varausiksi. Se purettiin, siitä kun koneen ulkona siinä on turpotettu kaikki tämmöiset ja sitten kori meni romumetalliksi ja siitä sai sit mitä sai. Ja tässä on tosiaan nyt kanavan uudet kujeet. Eli meillä molemmilla, eli tää kaveri, jonka hätti se Volvo, niin meillä on uudet projektit, eli hänelläkin on tämmönen S60R nyt työn alla sitten, ja mulla on tosiaan näitä vankkeliautoja nyt 2 kappaletta, niin näistä voi tulla jotain videoa sitten tässä jossain kohtaa lisää. Mutta päästään tähän, mikä on nyt tämän videon aihe. Niin kuvasta näkyy, että ollaan nyt ihan omassa autotallissa. Eli tässä tuli nyt tämmönen muutos elämään, eli hankittiin ihan talo. Ja se oli mulle nyt vähän ideanakin, että mä saatan kuvaa tästä räksästä nyt tässä talven mittaan jotain pientä pätkää. Mä ajattelin talven aikana käydä jarrut kaikki läpi uusiksi, mahdollisesti vaihtaa 2 Fantasiin satuloihin. Näistä varmasti tulee sitten video tässä jossain kohtaa. Tämmönen pieni tilannepäivitys tässä nyt, kun ei tosiaan uutta videoa sitten tehty sitten se S40 videon jälkeen. Ja moni jäi sitä sitten kyselemään, että mitä sille kävi. Niin tässä nyt tämmönen lyhyt vastaus. Mutta ei mitään, mä jatkan tämän pöydän selvittelyä. Tänne on jo nyt, mä oon kasannut tähän nyt semmosia, mitä mä mahdollisesti saatan pitää. Ja totta kai viilapenkit, kaikki tämmöiset mä jätän. Tämä oli vähän epätasapainosta, tää rupes täristään saakelisti, niin tää todennäköisesti lentää roskiin. Tuonne mä oon heittänyt jo roskat, nuo lähtee helvettiin. Nuo lähtee pois. Siellä mulla on vähän RX:n varausta, on öljypohjaa, ylimääräinen EKU, en todellakaan tiedä onko hyvä tai toimiiko. Ja muita jotain öljylinjoja löytyy sieltä kanssa. Ja tuolla on sitten vähän lisää näitä vankkelivarausia, eli löytyy imusarjaa ja sitten ihan tätä muovista imusarjaa, mikä tulee sitten niinku tähän päälle pullataan, ja yksi ylimääräinen ilmastointikompuro. Todennäköisesti vuotaa, mutta en tiedä vielä. Tämmöstä, ei mitään. Mä pidän tilannepäivitystä, että kuinka tää autotalli etenee.
Ja esimerkiksi sit, kun mä saan nämä kaikki työkalut tästä pois, niin tehdään vähän lisää videoita. Kuvataan vähän tätä RX:nkin touhua, että mitä tältä se talven mittaan sitten tehdään. Tuossa viime viikolla mä otin tieliikennekäytöstä pois ja pistin seison alaan sitten talveksi. Edelleen siis totta kai toivon, että porukka tilaa kanavan, katsoo videoita. Ehkä joku päivä pääsee taas vauhtiin tekemään näitä videoita ja kuvaamaan ihan vaikka blogia, projekteja. No, esim. Tästä taloprojektista voi tulla video. Pääsee nyt totta kai autokontsaa, koska autot on mulle se juttu, mitä mä harrastan ja mistä mä haluaisin tehdä videoita, että kun mä näitä rakennan ja teen. Eli tässäpä oikeastaan tämä.